Eiköhän pistetä Rock'n'Roll soimaan ja uusi testituote. Alekokin lonkero, päärynän makuinen, 5,5 on tämä. Ja tämä on valmistettu ilmeisesti, missähän tämä nyt on, aika paska valo tässä, mutta Olvi, Suomi, Iisalmi. Ei siinä, puhelinnumerot löytyy ja kaikki, että eiköhän tässä oteta sitten karjata tähän meidän mahtavaan Olvin lasi, joka nyt kuuluu asiaan, tietysti tämä Olvin valmistamat, niin tuoksuu hyvin, miten sä sanois, päärynäiselle, kesäiselle, ja tästä pistetään lasiin, tässä taitaa muovia lähinnä tää, mutta kuitenkin ymmärrätte kyllä. Aikus on ihanan vihreän väristä, otetaan tästä hieno thumbnaili sitten. No niin, sitten joo, tosiaan 5,5 tää on prosentuaalisella määrällä 100 5,5% alkoholia. Katsotaan nyt sitten, että miltä tämä maistuu. Tää 2,5 euroa tää maksoi tuolla kaupassa, kun tämän ostin. Ehkä enemmän, ehkä vähemmän, en muista yhtään. Varmaan enemmän, mutta ei tässä varmaan muuta kuin lasista haisee edelleen sama päärynä, mikä tuossa tölkissä, mutta lähdetään katsomaan. Siis herra jestas muuten. Joo, siis en ole smurfilimua pitkään aikaan juonut, mutta siitä on pitkä aika, mutta tää maistuu kyllä oikeesti. No yleisesti päärynälimulta. Tää on aika makeeta. Ehkä hiukkasen makeempaa kuin just esimerkiksi vaikka joku smurfilimu tai joku Coopin päärynälimsa, mutta siis no ehkä Coopin päärynälimsa saattaa olla ehkä vähän makeampaa kuin toi smurfilimsa, mutta tässä niin kuin havaitsee sen alkoholin, että se on tässä läsnä, mutta sitä ei sillä tavalla maista, että tää on aika sellainen niin kuin mehukas. On kyllä päärynän makuinen joo, jos täällä niin kuin klassisesti ajattelee, niin tää on kyllä aika, itse kun en sillain niin kuin näistä lonkeroista tai tällaisista makeimmista juomista niin kuin nykyään hirveästi välitä. Että ne on niin kuin jäänyt sinne vähän takavuosille, että silloin joskus aikanaan muutama vuosi sitten, pari vuotta sitten tuli niin kuin enemmän juotua näitä makeita juomia. Nykyään sitten taas, kun silloin en tykännyt kaljasta yhtään, niin nykyään tulee kaljaa juotua enemmän kuin tällaisia makeita juomia. Mutta voin sanoa, että tällaiseksi niin kuin lonkeroksi, niin tää on todella toimiva. Siis tää gini ei maistu tässä yhtään, niin kuin tässä sanotaan, että with gin. Niin, eli siis giniä löytyy tästä. Niin ei tää niin kuin, ei tää giniltä maistu yhtään. Se gini ei niinku makunystyrät on erilaisia ihmisillä, mutta mulle se ei ainakaan tule niinku yhtään esille. Että kyllä tää menee ihan limpparissa. Tää niinku semmonen tosi makea limppari kyllä tulee tästä mieleen. Päärynälimppari kyllä, että ei tätä helvettiin nää ihan paskaa tuolla. Otetaan kunnon juomaa, kuulkaa. Sitä me otetaan. Ei tällaisilla saatanan mehuilla mistään tuu mitään. No ei vaisinkaan. Unohdetaan toi laageri ja keskitytään tähän, niin tää on oikeesti lonkeroksi erittäin hyvä. Siis kun mien juo lonkeroa nykyään, koska vähän huonot muistot, että lonkero ei sitä tulee sit, kun se on niin jotenkin, en tiedä, maistuu aina sit se tulee juotua vähän liikaa, niin sanotaan, että juuri tämmönen maistuisi oikein hyvin jossain niin kuin 25 asteen lämmössä, että jossain terassilla oikein maistuvan tuntuinen kokonaisuus. Ja
suhteellisen nopeasti alaskin menee tämä tässä, niin ei tällä oikein niinku, mitä mä nyt niinku, pitää muistaa, että tämä on lonkeroarvostelu eikä yleisen alkoholijuoman arvostelu. Tai siis minä ehkä haluan niinku asettaa itseni siihen muottiin, että tämä on tosiaan niinku lonkeroarvostelu eikä mikään yleinen, että joo, että kalja on parempaa, vittu ei voi antaa hyviä pisteitä tästä. Mutta sillain niinku, no, kyllä tää vähintään siis 8,9/10 saa. Että kyllä tää on oikeesti niinku, tämä on siis ostamisen arvoista. Tämä on oikein hyvää, maistuu, mutta tämä on aika helkkarin makeeta. Et sinänsä minä en itse niin makeista välitä, eli tulee ilmi, että minä en tykkää lonkeroistakaan. En välitä hirveästi nykyään, mutta tällainen olen Päärynän ystävä ja näin Päärynälimun, varsinkin sen kuupin 1,5 litran Päärynälimun ystävä olen, niin tämä on siis aivan mahtava tuote. Nopeasti meni alas ja jos nyt olisi toinen, niin joisin toisenkin, että oikein mahtava makuinen, eli 8,97/10 ehkä tälle. Ei voi täysiä pisteitä missään nimessä antaa, kun minä olen vähän tämmönen kriittinen, mutta kyllä tää toimii. Tää on vaan ihan virkuleen makeeta, mutta jos makea maistuu, niin tämä on oikea valinta juuri sinulle, jos Päärynästä tykkäät. Ja Päärynälimpparista, ihan sama mikä Päärynälimppari se onkaan, että on oikein hyvä alkoholijuoma. Ei siinä sen kummempaa. Tää oli hyvä, mutta heitetään nämä ja uraa tätä oikein kunnon juomaa. Että tälle se ainakin 5/5 tulee. Että ei oikeasti toi kupari on aika niin paskimmasta päästä noista kaljoista. Sinänsä siinä on hyvä, että se maistuu vähän vedeltä. Että se on semmoinen pikkunen oluen maku, mutta se tulee niin lievästi, että se tuntuu vähän niin kuin, että joisit vettä. Sinänsä voisi olla 5/5, mutta kun se on aika 2/5, jos näin niin kuin klassisesti ajattelee. Niin litrahinnaltahan toi on ihan saatana halpaa toi niin kuin kupari, että 3 € litra ja jotain senttejä. Että anteeksi tuosta äskeisestä, mutta kiitoksia paljon kun katsoit videon ja eiköhän tässä mennä jyrkkään nousuun. Tää oli oikein hyvä. Et jos et ole ennen maistanut tätä Päärynän makuista lonkeroa, niin kannattaa ehdottomasti maistaa. Et siis kun Alekokin lonkeroista en itse välitä niin hirveästi, varsinkaan sitä kreivin makuista, se maistuu tosi jotenkin, en tiedä. En tiedä, se maistuu nimenomaan aika halvalta lonkerolta ja semmoiselta, että se ei niinku, se maistuu ehkä se gini liikaa. Ainakin muistan, siitä on ehkä 2 vuotta, kun mä oon juonut sitä viimeksi. Niin kyllä toi mun mielestä toi Päärynän makuinen Alekokki, niin se on oikein hyvä. Mut kuitenkin siinä on se petollisuus pitää ottaa huomioon, että siinä ei hirveästi gini maistu. Ainakaan itselle. Niin kuin sanoin aikaisemmin, niin makunystyröitä on erilaisia. Jokaisella on omat henkilökohtaiset makunystyrät. Joillekin se saattaa niinku tulla sieltä vivahteena ja maistuu enemmän, mutta mulle toi ei niinku maistu miltään muuta kuin Päärynälimpparilta. Huomaa kyllä, että siinä on alkoholia, mutta ei niinku sillain, niinku sitä ei maista sinänsä. Ehkä se on vain illuusiota, kun tuossa niinku lukee 5,5, mutta tiedä häntä, heippa.